Tänään on 3. päivä heinäkuuta ja sunnuntai. Mä oon huomenna lähdössä reissuun mun isän ja siskon kanssa. Meidän on siis tarkoitus lähteä Itä-Euroopan roadtripille. Me siis tosiaan ajetaan, ensin mennään Tallinnaan lautalla ja siitä ajetaan Viro, Latvia, Liettua, Puola, Slovakia, Unkari, Itävalta, Tsekki ja sitten takas Puola ja Baltia ja tullaan sieltä näin. Meidän tarkoitus olla reissussa 2 viikkoa ja mä aion kuvata sieltä jokaisesta maasta oman jaksonsa. Eli mä kuvaan nyt semmoisen pienimuotoisen matkailusarjan. Me lähdetään huomenna aamulla aikaisin ja sen takia mä halusin nyt selittää tämän alkuselityksen ajoissa tässä, koska mä en jaksa huomenna aamulla hirveästi selitellä. Mutta ei siinä, tilatkaa kanava, niin pääsette mukaan reissuun. Nyt ollaan siis laivalla matkalla Tallinnaan ja sieltä meidän matka jatkuu tänään kohti Liettuaa. Me ollaan kerran aiemmin käyty Liettuassa, se oli, oisko 5-7 vuotta sitten. Silloin käytiin ihan vaan Vilnassa, mutta nyt ollaan menossa Liettuan toiseksi suurimpaan kaupunkiin Kaunakseen. Ja me ollaan siellä 1 yö. En tiedä kuinka paljon me keritään kaupunkia katsomaan, mutta syömässä nyt pitää ainakin käydä ja sillä tavalla.
9 tuntia 640 kilometriä myöhemmin päästiin vihdoin perille. Toi ihmisten liikennekäytös Via Balticalla on aika mielenkiintoista, koska parhaimmillaan oli 4 autoa vierekkäin kaksikaistaisella tiellä. Mutta ei siinä mitään. Näin vaikutelman perusteella vaikuttaisi, että Kaunaksessa niin kuin muuallakin Baltian maissa näkyy aika vahvasti neuvostovaikutteet, varsinkin rakennuksissa. Mutta sitä nyt kerkii varmaan katsella huomenna paremmin. Nyt ei muuta kuin syömään ja nukkumaan. Joo, käytiin tossa aamuinnilla ja aamupalalla ja sitten vähän kiertelemässä kaupungilla. Mä ajattelin, että mä voisin tässä nyt nopein näyttää vähän millaisessa huoneessa me oltiin tää yö ja samalla selittää, että mitä seuraavaksi olisi luvassa. Eli tosiaan nyt me ollaan lähdössä täältä Kaunaksesta ja jatketaan taas ajomatkaa. Seuraavaksi olisi vuorossa Puolan puolelle ajaminen ja semmonen kaupunki kuin Bialystok. Me ei olla ihan sinne kaupunkiin menossa, mutta johonkin siihen lähettyville täytyy nyt vähän katsoa tarkemmin sitten, että minne päin. Liettua oli siinä. Kiitti kun katsoitte tämän videon ja nähdään Puolassa.